Rämön konepajan tuotantoinsinööri Sirkku Korhonen, lämpimästi tervetuloa Uutisvuoksen tähän sarjassaan viimeiseen videohaastatteluun. Kiitos. Kello on tällä hetkellä 6:30, aika aurinkoisena alkuiltana. Miten päiväsi on tänään tähän mennessä sujunut? No, päivä on sujunut aika normaalisti, eli 7-4 työpäivä siellä Rämöllä ja sen jälkeen kotiin. Itse asiassa hieman pikkusen etuajassa kotiin, koska lapsella oli tämmöinen etäpuheopetus tuossa. Niin sitten tiimoilta tulin aikaisemmin tähän kotia ja oltiin etänä 45 minuuttia puheopetuksessa ja sen jälkeen sitten tänne ulos hoitamaan eläimiä ja kohta olisi niinku ruoanlaitto esissä. Eli aika perusarkipäivä. Tosin se eroaa siitä, että lapset oli kotona. Ei ollut koulussa tai päiväkodissa tai eskarissa. Olet tosiaan työnjohtajana ja tuotantoinsinöörinä Imatralla Rämön konepajalla. Onko näissä poikkeusoloissa mitään sellaista, mikä sinua erityisesti tällä hetkellä työllistää tavallista enemmän? No ei ehkä varsinaisesti työllistä enemmän, mutta on toki tietenkin poikkeusjärjestelyjä työpaikallakin tehty. Että meillähän heti alkoi poikkeusjärjestelyt siten, kun se nyt tuommoisessa konepajassa on mahdollista, niin kuin taukotilojen muuntamista ja totta kai se käsihygienia oikeastaan meillä on tärkein, kun me ei ihan hirveästi taas voida niin paljon muuta tehdä. Ja totta kai kulkemisen välttämistä eri tavalla kuin ennen ollaan kuljettu yksiköstä toiseen ja tämmöistä, että onhan ne tietenkin tuonut sit haasteita, mutta ei se niin kuin varsinaisesti ehkä enempää työllistä. Lähinnä uusia haasteita ja uusinta toimintatapoja on niin kuin vähän joutunut miettimään, että joitain asioita enemmän hoidetaankin puhelimitse, kun ennen lähdettiin juttelemaan. Että niin kuin lähinnä kontaktien välttämistä, siten kun se nyt on mahdollista tuollaisessa työssä. Sehän ei aina ole ihan mahdollista. Kyllä. Ja konepaja toimii tosiaan metallin alihankintateollisuudessa, niin millaiset näkymät sillä toimialalla on tällä hetkellä? Vaikuttaako korona sinne sinun näkökulmastasi miten? Minä voin vastata tästä omasta työnkuvani puolesta, niin nyt meillä tällä hetkellä esimerkiksi niin ei varsinaisesti vaikuta muuten kuin lähinnä rahdin kuljetuksista ja rahdin tilauksista on ollut niin kuin ulkomaan lähetysten kanssa. Ehkä pientä viivettä ja ongelmaa enemmän. Mutta ei niin kuin tilauskannasta, ei varsinaisesti ainakaan notkahdusta ole ollut. Et töitä on riittänyt kyllä tekevälle ihan tarpeeksi tuolla, että täällä minun osastolla. Ja ollaan säilytty onneksi terveinäkin, että ollaan päästy tekemään. Kyllä. Ja tosiaan sanoit, että tänään kotona on jo etäyhteyksiä ehditty viritellä. Aiemminkin päivän mittaan, niin miten muuten arki kotioloissa sujuu ja keitä teillä siellä kotosalla näinä aikoina nyt on? No meillä on nyt täällä kotosalla lapset, eli poika, seiskaluokkalainen poika ja sitten eskarilainen tyttö. Ja eskarilainen tyttö välillä joutuu myös olemaan yksin kotona ja se on nyt ehkä ollut sitten, mikä aiheuttaa niitä haasteita täällä kotona. Mutta hyvin hän on sitten oppinut pärjäämään, mutta kyllähän se äitin ja iskä puhelin rinnaa siellä töissä välillä aika useasti, kun lapsi soittelee. Ja mitä tässä nyt sanoisi? Etätehtävät tietenkin seiskaluokkalaisella teettää välillä vähän töitä, että muistaa, että koulukin pitäisi käydä kuitenkin, että ei ole mikään loma-aika. Että se on ehkä semmoinen, mutta hyvinhän on kyllä pärjännyt jo. Että onhan tämä niinku ihan tyystin erilainen tilanne kuin lapset on nyt kotona. Että kyllä se niinku muuttaa kaiken tämän arjen sitten puolen. Kyllä, luonnollisesti arki on nyt aika monella tapaa mullistunut. Mutta onko teidän perheessä mitään tiettyä tapaa, että millä näitä uusia haasteita on nyt pyritty taklaamaan? No,
kyllähän se on tämmöinen, no lähinnä aika paljon just, että nyt soitellaan ja no mummo ja pappa sitten vierailee tässä pihamaalla, että leikitään ulkona. Että ei lapsien nyt tarvitse ihan olla, ihan yksinään täällä olla ja sitten välillä työvuorojen mukaan yritetään sumplia, että sit jos on jotain vaikka tämmöisiä etäpuheterapiaa, että tarvitsee tulla aikaisemmin, niin sitten yritetään päästä aina niihin. Sitten kun, niin silloin kun Veikka on kotona, niin hyvin hän hyötyisi kahdestaan pärjää. Ja ei tässä oikeastaan nyt pysty tekemään muuta kuin pesemään käsiä ja toivomaan parasta tällä hetkellä. Nimenomaan. Sanoit, että teillä on kotona myös jonkin verran eläimiä, niin millaisia keinoja sinulla itselläsi on siihen, että näinä aikoina muistat myös huolehtia omasta hyvinvoinnista ja jaksamisesta? No, tietysti näiden eläinten kanssa kun touhuilee, niin väkisin unohtuu nuo huolet ja murheet ainakin näiden hevosten kanssa. Että ne on kyllä sellaisia eläimiä, että ei tarvitse paljon muuta sitten ajatella, kun niiden kanssa touhuilee. Ja toisaalta sitten töistäkin, kun se on kuitenkin niin tavallista osittain, niin siinä kyllä se siinä työpäivän lomassakin unohtuu välillä nämä tällaiset huolet ja murheet, keskittyy sitten siihen hommaan. Niin. Et on tässä niinku paljon sitä tavallistakin arkea kumminkin ympärillä. Kyllä, ja siitä on myös ihan tärkeää pitää kiinni. Kyllä. Koska kyseessä on nyt tämän juttusarjan viimeinen osa, niin haastetta ei nyt sen vuoksi enää laiteta eteenpäin, mutta mikä on mielestäsi ollut kiinnostavinta kuulla muiden tähän juttusarjaan osallistuneiden arjista? No kyllähän se niinku on, mitä ollaan puhuttu kavereidenkin ja työpaikalla työkavereiden kesken, niin esimerkiksi on just toi liikuntapaikkojen sulkeminen. Itse kun en käy mitään liikuntapaikoissa, kun on tää kotiliikuntapaikka täällä ja työ, niin en muuten käy, mutta just se, että miten se vaikuttaa ihmisiin, että on niinku suljettu liikuntapaikat, että ei todella niinku pääse harrastamaan sitten sellaista, mitä tekisit muuten päivittäin tai monta kertaa viikossa mahdollisesti. Et jos itseltäs vertaa, että nämä hevoset tästä yhtäkkiä nyt suljettaisiin kuukaudeksi, niin olisihan se hyvin outoa, jos niinku ajattelee niin. Ja totta kai siis hoitotyötä tekeviä ihmisten niinku tämä terveys ja kaikki, niin onhan se aika hurjaa. Hurjaa sekin puoli sitten. Kyllä, ja tosiaan tämä oman ja muiden arjen järjesteleminen tuntuu nyt ihmisiä näissä poikkeusoloissa ja tässä ajassa kiinnostavan, niin lämpimästi kiitoksia myös sinulle, Sirkku Korhonen, että pääsit näin virtuaalisesti paikan päälle kertomaan omasta arjestasi. Kiitoksia.